Tässä videossa kerrotaan rintakehän alueen leikkauksen jälkeisestä kuntoutumisesta vuodeosastolla. Leikkauksen jälkeen aloitetaan kuntoutuminen, johon sisältyy liikkuminen ja hengityksen tehostuminen. Pyri viettämään paljon aikaa pystyasennossa, esimerkiksi istuen vuoteen reunalla, tuolissa tai kävellen osaston käytävällä. Vuodelepoleikkauksen jälkeen ilman lääkärin määräystä on haitallista ja altistaa leikkauksen jälkeisille komplikaatioille. Leikkauksen jälkeen on tärkeää huolehtia riittävästä kipulääkityksestä. Pyydä tarvittaessa lisää kipulääkettä, jotta pystyt hengittämään syvään, tekemään hengitysharjoitukset, yskimään ja liikkumaan. Rintakehän alueen leikkauksen jälkeen voit nousta vuoteesta omalla tyylilläsi. Aluksi miellyttävin tapa voi olla ei-leikatun kyljen puolelta nouseminen. Jotta näet kaikki letkut ja helpotat istumaan nousua, siirrä peitto pois päältäsi. Voit tarvittaessa avustaa istumaan nousua käsilläsi. Ensimmäinen istumaan nousu tehdään aina valvottuna. Pue aina jalkineet ennen seisomaan nousua tai liikkeelle lähtöä. Ensimmäinen kävelykerta tehdään valvottuna, ellei sinulle anneta lupaa lähteä omatoimisesti liikkeelle. Ennen kuin lähdet liikkeelle, tarkista, että letkut ovat kiinni rollaattorissa. Kuulostele seisomaan noustuasi vointiasi. Mikäli pahoinvointisuus tai huimaus lisääntyy, älä lähde liikkeelle itseksesi, vaan pyydä hoitohenkilökunnalta apua. Kävely edistää toipumista. Se tehostaa verenkiertoa ja hengitystä ja näin ollen ehkäisee leikkauksen jälkeisiä komplikaatioita. Kävele hereillä ollessasi 2 tunnin välein. Toipumisen edistyessä ole entistä aktiivisempi osastolla. Kävele useammin ja istuskele tuolissa. Tärkeintä on säännöllinen liikkuminen, aluksi kävely rauhallisella vauhdilla. Lyhyetkin kävelymatkat edistävät kuntoutumista. Mikäli kipu estää sinua liikkumasta, on tärkeää pyytää hoitajalta lisää kipulääkettä. Ole enemmän jalkeilla ja istuma-asennossa kuin vuoteessa. Voinnin salliessa voit myös liikkua osaston ulkopuolella. Pullopuhallus on hengitysharjoitus, joka perustuu vastapainepuhallukseen. Vesi toimii vastuksena, joka avaa kasaan painuneita keuhkorakkuloita. Puhallettaessa letkuun ilma pääsee liman taakse, jolloin lima irtoaa ja sen voi yskiä pois. Tällä menetelmällä tehostetaan keuhkojen tuulettumista ja avustetaan liman irtoamista hengitysteistä. Jotta saat hengitysharjoituksista mahdollisimman tehokkaat, istu ryhdikkäässä asennossa, jalat tukevasti alustalla. Aloita hengitysharjoitukset syvällä sisäänhengityksellä nenän kautta. Laita letku suuhun ja purista huulet tiiviisti letkun ympärille. Puhalla letkuun tasaisesti ja ponnekkaasti niin, että vesi poreilee. Toista puhallus 10 kertaa. Tee 2 kertaa 10 puhallusta 2 tunnin välein valveilla oloaikana. Puhallusharjoitusvälineitä on useita. Kuvassa on eri hengitysharjoitusvälineitä. Niillä harjoittelu tapahtuu kuten pullopuhallukset, eli 2 tunnin välein 2 kertaa 10 puhallusta. Sisäänhengitysharjoituksia tehdään tilanteissa, jossa leikkauksen jälkeen on syntynyt ilmavuotoa. Pidä sisäänhengitysharjoituslaite silmiesi korkeudella. Hengitä kevyesti sisään ja puhalla keuhkot tyhjäksi. Aseta suukappale suuhun. Aloita sisäänhengitys pitäen laitteen sisällä oleva pallo mahdollisimman pitkään ilmassa. Toista sisäänhengitys 5 kertaa. Pidä jokaisen sisäänhengityksen välissä 1 minuutin tauko. Toista harjoitus hereillä ollessasi 2 tunnin välein. Hengitysharjoitusten jälkeen kokeile yskimistä. Liman irtoaminen edistää keuhkotuulettumista ja ehkäisee keuhkokuumeen syntymistä.
leikkaushaavat kestävät ponnekkaan yskimisen. Helpota yskimisestä aiheutuvaa kipua painamalla tyynyllä leikattua kylkeä. Ennen yskimistä hönkäise voimakkaasti. Hönkäisyllä lima siirtyy lähemmäksi henkitorvea, jolloin sen yskiminen on helpompaa. Mikäli ysköstä irtoaa, sylje se pois. Leikkauksista toipuminen vaatii aktiivisuutta. Hoitohenkilökunta auttaa kuntoutumisessasi tarvittaessa ja ohjaa toimintaa leikkauksen jälkeen, jotta tiedät mitä tehdä. Ennen kotiin lähtöä sinulle annetaan liikkumiseen liittyvät kotiohjeet.